Mäntylä. Mäntylä punaviivaa, nosto kulmauksia. Jukka Peltola tulee perään. Siellä on Jyri Marttinen. Kiekko tulee viivaa Teemu Aalalle. Tämä laukoo kohti maalia. Siinä on Peltola. Jukka Peltola pompottaa kiekko sisään, kun 5 sekuntia on Hakametsän kellossa jäljellä. Antti, saako sanoa yhden kuluneen sanonan? Toimita kiekkoa maalille ja hyviä asioita tapahtuu. 5 sekuntia, tasatarkkaan 5,1 sekuntia on kellossa, kun Tappara siirtyy 2-1 johtoon. Se ei ole kaunista, se ei ole nättiä, mutta se on tehokasta ja ennen kaikkea se on maalissa. Tämä on juuri sitä niin sanottua finaalijääkiekkoa, jossa maalit täytyy ansaita, onni täytyy ansaita. Niillä harvemmin päästään highlight-kokoonpanoihin tai hienojen maalien koosteisiin, mutta sillä ei ole merkitystä. Näillä maaleilla päästään valotaululle ja näillä maaleilla ottelut muuttavat suuntaa. Tapparalla käy aivan järkyttävä tuuri. Teemu Aalto laukoo kohti maalia. Jukka Peltola laittaa lampansa väliin ja kiekko tekee tuollaisen hassun hauskan kumaran ylitse Antti Raannan ja menee Tapparamaaliin, kun 5 sekuntia on jäljellä ja Juha Metsolan tasajalkapomppu on tämän näköinen. Bouchard nyt olisi vastahyökkäyksen paikka. Bouchard jättää kiekon. Pau. Pieni kulma. Victor Vaas torjuu kiekon päätyyn. Selänne pistää kiekon ränniin. Siellä on vastassa Kalan. Kalle vippaa silmät kiinni. Marcos Candela kävelee sisään ja tekee avausuunin. Victor Fastin längistä hörähtää tämä kiekko. Marcos Candela, 4. kamppailu tähän kauteen ja ensimmäinen maali tähän kauden avaukseen hänelle. 22-vuotias Montrealista kotoisin oleva Scandella pistää lötän uuniin. Matt Cullen saa syöttöpisteen. Tämä menee Victor Fastin piikkiin. Ruotsalaista tekisi mieli mollata vuoden 2011 MM-finaalista, jolloin Suomi voitti maailmanmestaruuden ja naapurimaa tuli toiseksi. Tällä kertaa keskialueelle Brodin. Koivuun selänne ryöstää kiekon käynnistä hyökkäyksen. Bobby Ryan Palmieri, oi kun on hieno tasoitusmaali. Teemu Selänne tekee esityön. Bobby Ryan ruokkii. Ja syntymäpäivän sankari Kyle Palmieri laittaa riman alle. Tasan 1-1, kauden toinen osuma 22-vuotiaalle Palmierille. Se on Parisien, joka kiekon menettää hyökkäys sinisen päällä. Brodin antaa brassin Ryanille. Tämä vetää kärkimiinan Palmieri suoraan syötöstä. Bäckström sivuttaisliikkeessä ei vain ennätä. Ja tämä Palmierin laukaus, se on huimaa tasoa. 1 polvi jäässä paino laukauksen taakse ja siitä maalin kattoon. Teemu Selänne on tänään syöttänyt tuon Anaheimin Ainokaisen. Otti siitä kauden 6. tehopisteensä ja on täten joukkueensa 3. tehokkain mies Saku Koivunen Daniel Winnickin jälkeen. Päätyy Selänne. Selänne maalin eteen, oi mikä passi! Kyle Palmieri ja Ducks 2-1 johtoon. Numero 8 on se hurja vain jääkiekkoilijaksi. Teemu Selänne petaa, Kyle Palmieri kiittää, pokkaa ja kumartaa toisen kerran tänään. Ensin Palmieri voittaa 2 kamppailua. Vatanen tökkää kiekkoa, Ryan tökkää kiekkoa, Selänne ilmoittautuu ja oppa se huima syöttö. No look pass mailan kärjellä, Selänne kääntää jyrkän kulman syöttöön maalin eteen. Palmieri pistää kiekon uuniin. Ja Ducks johtaa 2-1. Ryan syöttää viivaan, Bojemin, Shurey, Getzlaff. Selänne pelaa syvältä. Selänne, ai, mikä passi! Älä lopeta tähän kauteen, Teemu Selänne. Numerot 3-1, 0+3 painaa tämä taikuri tänään pöydälle. Ja Bobby Ryan niittaa tyhjään arkkuun tämän pelin. Katsokaa mikä passi. Getzlaff, Selänne, rysty, backhand, passi tulee kohdalleen. Se on kun Igor Larion on parhaina päivinään ja yhtä nuorena. Bobby Ryan näyttää, että attaboy. Kiitos näistä ja näkemiin. 3-1 taululle. Anaheim Ducks kyykyttää Minnesota Wildia kuten kuuluukin.
Kauden toinen osuma selänteelle. Maakinen 0+3 tähän kamppailuun. On se vain huima veikko, on se vain huima veikko. Ja lasketaan selänteen pisteitä nopeasti kasaan. Ennen tätä iltaa 411 pistettä, 3 syöttöpistettä. Hyvät naiset ja herrat, Teemu Selänne tämän päivän 3 tehopisteellään jakaa NHL kaikkien aikojen tehotilaston sijaa numero 17 yhdessä Doug Gilmouren kanssa. Siinä teille faktaa. Suoraan Zetterbergin lapaan. Zetterberg pitkä vaihto takanaan, ei pääse eteenpäin. Andrew Shaw. Shaw hyvin toiseen aaltoon. Nyt on jäämässä ripäikällä tätä! Niklas Järvarsson! Onpa huiva pommi! Mutta mitä täällä tapahtuu? Onko peli mielletty jo poikki aikaisemmin? Älä vain rupea, älä rupea tähän, Steven Walcom. Älä rupea tähän. Katsotaanpa sitten, mitä tapahtuu. Steven Walcom on täällä. Hän vieltää vaihtopenkin edestä pelin poikki. Ei jumala! Tsuikka, mitä tekee tämä kaveri! Hän antaa Kyle Quinnsille 2 minuuttia tästä, vaikka kiekko on Blackhawksin hallussa. Aivan järkyttävä tuomarivirhe, aivan katastrofaalinen virhe. Eihän tämän pitäisi olla edes mahdollista. Ikänestori antaa oivallavan avauksen, mutta David Clarkson ei ole mukana. Ai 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 ai. Ja vielä kerran ai. Tule pois kentältä, Ilja Briskalov. Nyt Jersey Devils johtaa 2-1. Kun vajaat 13 minuuttia on pelattuna, enkä viitsi edes sanoa mitä olen mieltä. Kimmo Timonen, Ilja Briskalov, David Clarkson, 2-1. En löydä nyt sopivia sanoja, jolla halveeraisin Miss Universe-titteliä, joten olen vain hiljaa siltä osin. Niklerin maila ylös, siitä erinomainen paikka ja Tomas Tatar iskee ensimmäisen. Tomas Tatar, huudatta Red Wings yleisöä. Onpa hieno peli Joakim Anderssonilta, Sigurd maali takana. Maila ylös, nopea syöttö. Ja Tatar pistää Vantaimerilla kiekon sisään. Katsokaa tämä päätypeli. Kiekko tulee maalin taustalle. Petrikin soittaa kiekon. Andersson syöttää. Tatar laukoo. Eikä näe Corey Crawford, mistä kiekko tulee. Se on Petrikinsin erinomainen. Näin löytyy Saad. Puolenvaihto. Ledi. Sharp laukoo ruuhkaan. Carl Quincy. Ei saa pudottua Petrikin! Petrikin tasoittaa pelin. Kun 2 minuuttia ja 2 sekuntia on jäljellä. Ja tiedätkö, minkä nelikirjaisimen sanan Jonathan Eriksson päästää suustansa, kun hän tulee jäähyaitiosta. Se alkaa F-llä ja loppuu K-hon. 2 keskimmäistä kirjaisinta tiedättekin. On tämä hurja mies, tämä Patrick Kane. Hän on siellä, mistä tehdään maaleja, eli maalin läheisyydessä. Kiekko tulee tuosta ruuhkaasta. Sinisikirjaksen varaus numerolla 1. Kesällä 27 Frantzen nostaa tolppaan. Lähellä on Oksilla, mutta vielä tulee Zetterberg. Zetterberg Sven! Oi, kun tyhjä maali on edessä, mutta hän lyö oite Kane. Pari sekuntia jäljellä. Kane tulee vielä kerran laukomaan. Ai. Se tulee läpi Jimmy Howardista, mutta pyörähtää tolpan väärältä puolelta. Onpa dramaattinen loppu Keinilläkin. On sitten melko taikuri myös näissä omissa Patrick Kane. Kane jälleen rytmittää vauhtia. Pari kurkivoittoja ja kiekko sisään. Patrick Kane. Tasoitus maali varsinaisella peliajalla. Ja nyt kauden 6. yritys, 3. osuma. Kane osaa säädellä tässäkin vauhtiansa täydellisesti. Pari kurkipotkua ja kilpipuolelta sisään. Richards, Kane.
Kane löytää syötöllä nouseva dankkaa kiinni tämä loukko kerran ja kaksi kertaa! Madison Madison räjähtää kun dankka kiinni ja kotijoukkueen 1-0 johtoon! Kuka muukaan kuin dankka tuo Tampa johtoon sumo, mutta toiseen päätyy mennään. Saarin kautta Richards, tämän jälkeen keittämään. O'Byrnin Lapa sanoo olevan sopimuksen rikki. Saar kolmella kaata vastaan. Brandon Saar jättää Richardsille. Richards on paikassa. Kane! Shaw kaatuu, 10 sekuntia jäljellä. Johnson, kiekko pelissä, se pomppii, päätyy. Blackhawks miehet hyppivät. Katsieni hakee Kimmo Timosta. Hän saa sen, mitä hän ansaitsee. Chicago Blackhawks voittaa vaan Stanley Cupin mestaruuden. Pelaajat alavat Kimmo Timosta, pelaajat alavat toisiaan. Tampamiehet ovat pettyneitä. Kun punainen räjähtää pintaansa United Centerillä. Yksi ottelupallo riittää. Tämä joukkue ei häviä johtoasemasta tällä kaudella lähdettäessä kolmansiin eri kertaakaan. Se on mestarin merkki. Näin on kapteenilla kannu. Hän nostaa sen keskiympyrässä ylös. Tuulettaa. Jonathan Jason Stanley Cupin kanssa ja se on Kimmo Timonen, joka saa toisena tämän kannun. Se on Kimmo Timonen, joka saa toisena tämän kannun. Ja Chicago miehet väistävät, kun Timosella on kannu käsissään. Ja Kimmo Timonen tuulettaa. Olkaa kannussa kiinni. Kuva ei löydä. Tämä yleisö antaa tukeensa Teuvo Terväiselle. Patrick Kane lyö vielä miehelle vauhtia. Teuvo Teräväinen ja Stanley Cup. Itsekin vähän ihmettelee, että kun, mikä siinä on, kaikki onnistuu, mutta niin se vaan menee, että kun on flow-tila päällä, niin silloin vaan onnistuu homma. No niin, Selostamo. Joko siellä ollaan slaavikyykyssä vai mikä on tilanne? Piti kysyä Juhikselta vielä loppuun, että syökkö näin jäkälään, mutta se jäi kysymättä. Normaalisti vieressäni tässä kohdassa on puolituristi, mutta nyt vierelläni on täysituristi. Kyllä, köyhän miehen Esko Seppänen, epäsomeguru. Mutta sain juuri tekstiviestin, että Jokerit Sapko 05 peli päättyy Jokereiden voittoon 6-2. En siis Twitter-viestiä, vaan tekstiviestin. Kyllä, tämä lähtee ihan laukalle tämä juttu, mutta tämä pitää... Oi, ei tässä ole mitään jälkeen vielä. Nyt lähti kaverita vähän lapasesta. Joo, oliks vielä jotain vai... Ei todellakaan. Antti, oliko jotain vielä? Sano jotain vielä. Se oli paketoitu sieltä. Se oli aika tommonen, joo, erikoinen, mutta ihan. Joo. Hauska. 0-5 voitti Jokerit. Ja kumpi se muuten voitti, Sapku vai Jokerit? Jokerit se taisi olla, kun voitti. Se oli tämä Aaltosen rennon letkeys tarttu tänne asti sieltä. Kyllä, joo.